Vietit takas, oot mul vieläkin rakas, vannoit mul sun rakkautas, mut et oo mua auttamas. Muistan ne kesäpäivät, ei ollut puolen häivä, mut sit sä lähdit pois, ilman sua en tääl ois. Oot mul tärkeä, ooks täs järkeä? Oot mul tärkeä, joka paikka särkee. Mitä teen nyt? Oot pois lentänyt, mitä teen nyt? Lähdit ilman syyt, haluun sut vietit takas. Oot mul